Mikkelin yliopistokeskus on Aalto-yliopiston, Helsingin yliopiston, LUT-yliopiston ja Mikkelin kaupungin väliseen sopimukseen perustuva verkostomainen kokonaisuus. Päätoimisia työntekijöitä on noin 120 Mikkelissä ja täällä käy vierailevia opettajia ja tutkijoita noin 80 vuodessa. Tutkinto-opiskelijoita on reilut 250. Tämä on hyvin kansainvälistä ja laajaa tämä toiminta. Vieraspuhujat kertovat omista kokemuksistaan ja tämä myös tuo sitä konkretiaa siitä, että mitä täältä voi sitten lähteä tekemään tulevaisuudessa. Meillä tehdään maaseudun tutkimusta ja ruoantuotannon tutkimusta niin todella monesta eri näkökulmasta. Tämä on oikeastaan mun mielestä semmoinen tietynlainen tieteen ihme, että tiede pystyy tekemään tällaista asiaa, joka saattaa tapahtua pitkälläkin viiveellä ja matkustaa valtavia matkoja maasta toiseen ja mantereelta toiseen ja sitten vaikuttamaan johonkin tosi konkreettiseen asiaan. Mä oon tutkinut reilu 7 vuotta mikromuoveja ja vähän myös lääkeaineita täällä Mikkelin alueella. Ja itselle on ollut myös motivoivaa ja innostavaa se, että mä voin tehdä tämmöistä paikallistutkimusta, jolloin se tutkimustulos on myös tärkeässä roolissa paikallisesti ja siitä ollaan kiinnostuneita täällä alueella. Ja myös esimerkiksi vesilaitokset on ollut sitten siitä tutkimustuloksista kiinnostuneita. Yhteisenä tavoitteena meillä on kehittää monitieteistä yhteistyötä sekä vaikuttavuutta Mikkelissä ja Etelä-Savossa. Ja yliopistojen painoalat ovatkin kehittyneet pitkälti eteläsavolaisen elinkeinoelämän ja kehittämisen kärkien mukaisesti.